Sotiemme jälkeiset poikkeukselliset vuodet heijastuivat myös varhaisnuorisoomme. Aatteellisuus ja hyväntekeväisyys, joita pitkät sotavuodet olivat runsaasti verottaneet, oli käytännöllisesti katsoen ammennettu loppuun. Nyt jos koskaan tarvittiin harrastuksia, ja nimenomaan hyviä harrastuksia. Marraskuun 19. päivänä 1946 merkittiin yhdistysrekisteriin Suomi-pojat kannatusyhdistys ry. Myöhemmin tämä nimi muutettiin muotoon Suomi-pojat, Suomi-tytöt kannatusyhdistys ry. Alun alkaen on yhdistyksen tarkoituksena ollut suomalaiskansallisen musiikin elvyttäminen ja vaaliminen sekä koulutustoiminta. Yhdistyksen ensimmäisenä puheenjohtajana toimi edesmennyt säveltäjä, filosofian maisteri Sulho Ranta, ja toisena Sibelius-akatemian rehtori, professori Ernst Linko, hänkin jo vainajia. Suomen poikien kapellimestariksi yhdistys valitsi direktor musiikus Kalervo Hämäläisen, joka edelleenkin uskollisesti hoitaa tehtäväänsä ja työskentelee myös yhdistyksen toiminnan johtajana. Mutta katsotaanpa, mitä ensimmäisten toimintavuosien pojista on tullut. Kyösti Huuhko, Helsingin kaupunginorkesterin huilutaiteilija. Rainer Kuisma, taitava lyömäsoittimien hallitsija, hänkin Helsingin kaupunginorkesterin jäsen, nykyisin Tukholmassa. Pekka Kalervo Marttinen, nuori lupaava viulutaiteilija, joka kuitenkin sai polttavan halun päästä lentäjäksi. Pentti Tukiainen, nykyään autoalaliikkeen toimitusjohtaja, joka lauloi jo 12-vuotiaana muun muassa Oslon ja Tukholman radioissa. Matti Piipponen, viulutaiteilija ja laulaja, voittanut pohjoismaisen nuorten viulumestaruuden ja saanut myös jaetun ensimmäisen sijan tenorikilvassa. Nykyisin hän laulaa Düsseldorfin oopperassa Saksassa. Tämä kuvakavalkaadi kertoo Suomi-poikien taakseen jättämistä 20 työn ja ilon vuodesta. Helsinkiläisillä on ollut tilaisuus tutustua Suomi-pojat-nimiseen torvisoittokuntaan, joka lienee tällä hetkellä Pohjoismaiden suurin poikaorkesteri. Kunnioitettava saavutus ja vakuuttava todistus nuorten soittoniekkojen ja ennen kaikkea heidän johtajiensa suuresta innostuksesta ja vakavista pyrkimyksistä. Suomen kuuden suurmessut avattiin arvovaltaisen kutsuvirasjoukon läsnä ollessa Helsingin pallokentällä 23. päivänä syyskuuta. Tilaisuuden arvoa kohotti erikoisesti se, että tasavaltainen presidentti J.K. Paasikivi kunnioitti tilaisuutta läsnäolollaan. Suurmessut ovat oloissamme laajimmat, sillä yli 700 näyttelepanijaa oli asettanut uusimpia tuotteitaan ja teollisia saavutuksiaan yleisön nähtäväksi. Säätiön apurahojen jako suoritettiin Linnanmäellä. Rova Paasikiven saapuessa tilaisuuteen tervehtivät häntä Suomi-pojat fanfaarein musiikkiopettajansa Kalervo Hämäläisen johdolla.
Hallitelin säätiö jakoi tänä vuonna 200 000 markkaa annettavaksi lahjakkaille kansakoululaisille, niinpä 10 oppilasta eri puolilta Suomea sai kukin 20 000 markkaa kannustukseksi yhä ahkerampaan työskentelyyn. Kuunnellaanpa kuorolaulua. Karjalan yhteiskoulun suurta poikakuoroa ja orkesteria johtaa opettaja Kalervo Hämäläinen. Suomipojat, olkaa hyvät. Yleisradio TV-ohjelma 1, tasavallan presidentin linna. Itsenäisyyspäivän vastaanotto täällä tasavallan presidentin linnassa jatkuu edelleen. Vaikka linnan juhlat noudattavatkin yleensä perinteellistä tapaa, tehdään silloin tällöin poikkeuksiakin. Tällaisena voidaan pitää hetken päästä kuultavaa ohjelmanumeroa. Silloin esiintyvät nimittäin Suomipojat ja Suomitytöt, direktor muusikees Kalervo Hämäläisen johdolla. Ensimmäisen kerran näiden juhlien historiassa ovat esiintyjinä nuorisokuoro ja orkesteri. Nuoria laulajia ja soittajia on yhteensä 125. Kuoro esittää aluksi Kilpisen lippulaulun, sen jälkeen Kalervo Hämäläisen oman sävellyksen Auringon alla ja lopuksi Sibeliuksen Ateenalaisten laulun. Vi ska nu få vara med om dagens program här på slottet. Det är ungdomskören och ungdomsmusikkåren Suomipojat och Suomitytöt som ska uppträda. Vi gör just nu sin entré här i rikssalen där publiken väntar på deras sång. Kalervo Hämäläinen dirigerar de unga och det är väl veteligen första gången som så unga uppträdande har fått komma till slottet i den här tiden som dagen. Programmet upptar först Kilpinens flaggsång, sedan Kalervo Hämäläinens egen komposition Auringon alla och slutligen Sibelius Sienarnas sång. Fanfaren har ljudit, programmet kan börja.
direktor musiikki Eskalervo Hämäläisen johtamat sinivalkopukuiset suomipojat ja tytöt esittivät siis Kilpisen lippulaulun, Kalervo Hämäläisen sävellyksen Auringon alla ja lopuksi Sibeliuksen Atenalaisten laulun. Tasavallan presidentti ja Rova Kekkonen kunnioittivat läsnäolollaan sosiaaliministeriön järjestämää valtakunnallista äitienpäiväjuhlaa valtioneuvoston juhlahuoneistossa tänään. Tilaisuuteen oli saapunut 16 ansioitunutta äitiä kautta Suomen. Valtioneuvoston tervehdyksen Suomen äideille esitti sosiaaliministeri Kaarlo Sorkio. Vaikka päivittäisestä työstänne ei jääkään muistomerkkejä, olette te kuitenkin kasvattaneet kauneimman muistomerkin, mitä kukaan ihminen koskaan on pystyttänyt. Te olette pystyttäneet huomispäivän kansan. Jokainen äiti on tahtonut antaa lapselleen parastaan. Jokainen äiti on tahtonut tehdä lapsensa elämisen paremmaksi kuin mitä se hänellä itsellään oli ollut. Arvoisa juhlaväki, keskuudessamme on kunnia vieraana joukko suomalaisia äitejä. He ovat ottamassa vastaan kunniamerkkiään. He edustavat kaikkia niitä satoja tuhansia äitejä, jotka samoin olisivat ansainneet kunniamerkin. Näiden äitien välityksellä valtiovalta ja Suomen kansa tahtoo osoittaa kunnioitustaan ja suurta kiitollisuuttaan siitä työstä, jota maamme äidit ovat suorittaneet jalossa kutsumuksessaan huomispäivän kansaa vaaliessaan. Yhteensä 21 ansioituneelle äidille myönnettiin tänä vuonna Suomen valkoisen ruusun ritarikunnan ansiomitali. Ensimmäisenä mitalin saaneita äitejä onnitteli presidentti ja Rouva Kekkonen. Mitalien jaon jälkeen seurasi professori Arno Turusen puhe. Tehdessään työtään tulevaisuuden hyväksi, yhteiskunnan on ennen kaikkea tehtävä työtä maamme kotien, äitien ja lasten hyväksi, niin aineellisella henkisellä kuin myöskin terveydenhoidollisella työsaralla. Tässä yhteydessä haluaisin erityisesti korostaa äitien terveydenhoitotyön tärkeyttä. Meillähän on äitiysneuvolatoiminnan, sairausvakuutuksen ja muiden terveydenhoidollisten toimintamuotojen puitteissa jo sinänsä varsin hyvä järjestelmä. Tosiasia kuitenkin on, että varsinkin syrjäseuduilla ei kaikilla äideillä ole vieläkään yksin jo pitkistä etäisyyksistä johtuen riittävän joustavia mahdollisuuksia päästä tämän järjestelmän tarjoamasta avusta osallisiksi. Verkko on vielä liian harva. Turvattomuus sairaustapauksissa ja liikarasituksen aiheuttamat vaarat ovat jatkuvasti monien Suomen äitien terveyden uhkana. Työ näiden epäkohtien poistamiseksi on työtä, jonka tulokset välittömästi havaitaan koko nousevassa kansakunnassamme. Tunnelmallinen tilaisuus päättyi Värmlandin lauluun ja kahvitilaisuuteen, jonka aikana Suomen kunniaäideillä oli tilaisuus vaihtaa mielipiteitä presidenttiparimme kanssa.
Elämyksiä ja esityksiä, musiikkikasvattajan innoittava tarina. Rikkaan elämäntyön kuvasatoa paljon vaatineiden vuosikymmenten askelista. Uusia oppilaita otetaan. Äiti tuo tytärtään, Kalervo Hämäläinen katsoo todistusta. Ensimmäisten toimintavuosien pikkuyhtyeitä kuvaa Aulangolta vuodelta 1946. Joulujuhla alkamassa. Eräitä ensimmäisten toimintavuosien poikia, vasemmalla Esko Elstelä, teatterinohjaaja, Pekka Kalervo Marttinen, edesmennyt lentokapteeni, Rainer Kuisma, Ruotsin radion sinfoniaorkesterin lyömäsoittimien äänenjohtaja, Kyösti Huuhko, Helsingin kaupungin orkesterin huilutaiteilija. Tyttökvartetti, Anne, Paula, Elina ja Johanna. Joko talouspolitiikan johtopaikoilla ryhdistäydytään tai sitten hallituksen päivät on luettu. Helsingin Sanomat 14.5.1980. Näin sanoi Helsingin kaupungin apulaiskaupunginjohtaja Pekka Korpinen. Pekka Kalervo Marttinen, nuori lupaava viulutaiteilija, joka tunsi polttavaa halua lentäjäksi. Valmistui lentokapteeniksi ja oli Maarianhaminan vuorokoneen ohjaaja tuona kohtalokkaana päivänä, jolloin koneen putoaminen katkaisi hänen ja monen kanssa matkustajan elämän. Eteläsuomalaisen osakunnan rapuilla oli jonoa, kaikilla sama tavoite, laulamaan tai soittamaan. Matti Piipponen Oslon radiossa vuonna 1949, Düsseldorfin oopperassa vuonna 1964, Sibelius Akatemian oopperakoulutuksen professori 1977. Rainer Kuisma vauhdissa, nykyisin Norrköpingin kaupungin sinfoniaorkesterissa. Suomi pojat ja Suomi tytöt musiikkiopiston viululuokan opettaja viulutaiteilija Helena Lehtelä näyttää oppilaille, miten viulua käsitellään soitettaessa. Opettajina toimi monia Helsingin kaupungin orkesterin taiteilijoita, kuvassa Lauri Ojala ja Olavi Lampinen. Harjoitukset opettajana kapellimestari Toivo Lehtelä. Maakuntien voimakkaita esiintyjäryhmiä olivat muun muassa Karjalan ja Savon osastot, jotka esiintyivät myös itsenäisesti, kuvassa Karjalan nuorisoa. Esiintymistoimintaa. Suomi-poikien soittokunta kapellimestari Kalervo Hämäläisen johdolla on suurmessujen aikana päivittäin ryhdikkäästi marssinut reittiään Aleksanterin katu, Mannerheimin tie, messuhalli, missä soittokunta on messukentällä antanut suurella ilolla vastaanotettuja konsertteja. Helsingin Sanomat 9.10.1955. Kuulemani hymni, nouskaa aatteet, oli jälleen näyte siitä, että te kannatte lippua korkealla ja isänmaallisen musiikkine sytyttävillä esityksillä luotte lujaa pohjaa yhteiskuntamme hyväksi ja onneksi. Ote kaupunginjohtaja A.K. Loimarannan esittämästä Helsingin kaupungin tervehdyksestä 25-vuotisjuhlassa kauppakorkeakoulun juhlasalissa. Suomi-pojat ja Suomi-tytöt, kannatusyhdistys ry:n 25-vuotisjuhlapäivän ohjelma. Kello 7.45 käynti Hietaniemen sankarihaudoilla. Kukat laskee 12-vuotiaat, tyttö ja poika, joiden isoisät ovat kaatuneet sodissa. Kello 8 kuoro laulaa Tilkan sotilassairaalassa kolmella eri osastolla. Kello 8.30 kuoro laulaa kaupungin vanhainkodissa. Kello 8.45 kuoro laulaa invalidisäätiöllä. Kello 15 soittokunta esiintyy Hietaniemen sankarihaudoilla Klemetti oi kallis Suomenmaa, KT:n hymni. Kello 16 vuosikokous suomalaisen kauppakorkeakoulun juhlasalissa. Kello 17.30 vuosijuhla suomalaisen kauppakorkeakoulun juhlasalissa.
kello 18.15, juhlapäivällinen kello 19, esiintyminen Suomen sotaveteraaniliiton talvisodan muistojuhlassa, kuoro ja orkesteri. Kansallisteatterissa 1952. Merkittävimmät valtakunnallisten kilpailujen palkintotodistukset ja kunniakirjat, yhteensä 48. Palkinto tuli tällä kertaa joukon nuorimmalle. Olympiamarssin kantaesitys Kansallisteatterissa vuonna 1952. Alla marssin kolmas säkeistö. Hulmahda siis sinivalkea vaate, viitoita voittomme sankaritie. Allasi uljas olympian aate, nuorison kunnian kentille vie. Silmissä säihky ja suonissa tunto, intomi ihmeitä ilmoille saa. Rehtiys, reima ja kuohuva kunto, syömmessä yksi sana, syntymämaa. Säveltänyt Kalervo Hämäläinen, sanat Erve Palmroot. Järjestäytyminen marssia varten suurtorin laidassa. Juhlallisen avajaistilaisuuden päätti Suomi-poikien esittämä fanfaarimarssi. Sen päätyttyä lähti tasavallan presidentti seurueensa kanssa liikkeelle. Astellessaan verkkaisesti kohti pallokentän porttia kajahti kutsuvieras katsomosta yhtäkkiä ääni: eläköön herra tasavallan presidentti. Presidentti Paasikivi pysähtyi hämmästyneenä ja kumarsi kohteliaasti ääntä kohti, jolloin kutsuvieraat hetken innoittamana kohottivat kunnioitetulle presidentillemme kolminkertaisen eläköön huudon. Huudon kaiun saattamana astui presidentti portin ulkopuolella odottavaan autoonsa, kun taas muu kutsuvierasjoukko siirtyi varsinaiselle messualueelle tutustuakseen näytteellä oleviin maamme tuotantoelämän viimeisimpiin saavutuksiin. Suomen Kuvalehti 1955. Helsingin kaupungin 400-vuotisjuhlakesänä marssi Esplanadilla. Suomi-poika. Oboen soittaja, kapellimestari Kari Tikka. Kuvamme Suurrautalammin konsertista, jossa yleisöä oli 1000 henkeä. Alla nuori miehen alku sai kahvikonsertin ansiosta viulun ikiomaksi. Kahvikonsertti yleisöä Niemenmäessä orkesterin johtajan kodissa. Jorma Huttunen oli yksi Suomi-pojat ja Suomi-tytöt musiikkiopiston laulun ja äänenmuodostuksen opettajista. Suomi-pojat ja Suomi-tytöt kannatusyhdistyksen työtä tukivat monet tunnetut taiteilijat. Kuvassa Väinö Sola ja Matteus Passion soolokantaattiesitys. Tilaisuus kokosi Johanneksen kirkon täyteen kuulijoita. Maamelaulun levyttämiseen katsoi yhdistyksen johtokunta olevan aihetta tallettaa kansallisrunoilija J.L. Runebergin kansallishymni jälkipolville, siten kuin arvostettu lausuntataiteilija Mella Eronen sen esitti Tukholman olympiastadionilla 1940. Ensimmäiset maamelaululevyt luovutettiin taiteilijailla Eroselle ja kauppaneuvokselta Raino Haakille, levyjen luovuttajat kamarineuvos Kalervo Hämäläinen Kirsi tyttönsä kanssa. Kaukomaille ja kaukomailta. Nuorilla on lentomatka edessä. Lontoossa suomalaisen ohjelman organisaattori Miss Mary Anthony järjesti Lontoon radiossa ohjelman, jossa Kalervo Hämäläinen kertoi Suomi-poikien ja Suomi-tyttöjen toimintamuodoista ja vastaavasti tekemistään havainnoistaan Lontoon koulujen musiikkiopetuksessa. Finlandian Foundationin presidentti tohtori Rova Hoover kävivät Suomessa. Hotelli Palasissa tarjottiin työn tukijoille muun muassa kukkia ja hedelmäkori. USA näytti ruhtinaalliset puitteet Kalervo Hämäläiselle Interlochenin musiikkileirillä Michiganissa. Tuokio, valtioneuvoston juhlahuoneistossa. Juhlaan valmistautuminen.
Presidentin linnan aulassa huolitellaan hiukset ja puvut. Puhuttelu aulassa. Tasavallan presidentti kiittää kamarineuvos Kalervo Hämäläistä Suomi-poikien ja Suomi-tyttöjen musiikki- ja lauluesityksistä itsenäisyyspäivän juhlavastaanotolla. Kumarrukset tilanteen mukaan. Juhlapäivän jälkeen esitetään kiitokset ja luovutetaan kuoron ja orkesterin kuva maan äidille. Herkut maistuu. Joskus näinkin esiintymisten päätteeksi. Juhlapäivälliset presidentin linnassa. Hyvästä työstä hyvä palkka, tällä kertaa antoisa pöytä. Kristallikruunujen loistoa ihaillaan presidentin linnassa. Palautamme mieliin vuoden 1965 itsenäisyyspäivän aaton ja itse juhlapäivän. Aattona joulukuun 5. päivänä esiintymisen reserviupseerien vuosijuhlassa SOK:lla, samana iltana esiintyminen messuhallissa Suomen kaapelitehtaan juhlassa, itsenäisyyspäivän esiintymiset Hämäläisen osakunnan juhlassa ja nuorisojuhlassa kauppakorkeakoululla sekä illalla 2 tuntia myöhemmin tasavallan presidentin linnan juhlavastaanotolla, johon osallistui 125 esiintyjää. Mitä miettii nuorukaiset Ösh ja Tikanoja? Valtioneuvoston juhlahuoneiston aulassa kukkaistyttönä Kirsi Maria ja esiintyminen Smolnan salissa välittömästi. Luokaamme lyhyt katsaus henkilöön, jonka ansiosta tämä kaikki on tapahtunut, nimittäin Kalervo Hämäläiseen. Hänen kotinsa henki oli isänmaallinen ja 12-vuotiaana hän liittyy suojeluskunnan poikaosastoon sekä 17-vuotiaana suojeluskuntaan. Asevelvollisuuttaan suorittamaan hän lähti vapaaehtoisena ja sieltä vapauduttuaan joutui kohta alkaneeseen talvisotaan sekä myöhemmin jatkosotaan. Tammikuun 3. päivänä 1946 hän tuli Helsinkiin ja muodosti jo aikaisemmin esiin tuodun Suomipojat ja Suomi-tytöt kuoron ja orkesterin sekä musiikkiopiston. Näiltä nuorilta esiintyjiltä ei puuttunut niin sanottua lavasäteilyä. Vaikka alkuun tämä iskuryhmä muodostui vain 10 pojasta, niin ennen pitkää kuoro ja orkesteri oli 125 poikaa ja tyttöä käsittävä sinivalkopukuinen esiintyjäjoukko. Näiden esiintyjen saamilla palkkioilla on oman toiminnan lisäksi tuettu muitakin maamme musiikkioppilaitoksia ja jaettu stipendejä lähinnä kouluikäisille. Perustamaansa Suomi-pojat ja Suomi-tytöt musiikkiopistoa Kalervo Hämäläinen johti vuodesta 1946 vuoteen 1986 saakka. Menkämme ajassa vuoteen 1948, kun Lapin sodan rauniot herkesivät Savuamasta ja poltetun maankolkan asukkaat pääsivät vihdoin asuinsijoilleen. Maamme radioissa alkoi soida tumma ja tunteisiin vetoava melankolinen sävelmä. Se tenhosi Suomen kansaan ja antoi uutta uskoa Lapin väestölle. Tämä Kalervo Hämäläisen säveltämä ja sanoittama Lapin äidin kehtolaulu nousi eniten myytyjen äänilevyjen listalle, pysyi siinä pitkään ja soi yhä myös maamme rajojen ulkopuolella. Lähes samanaikaisesti vuosina 1948-50 ilmestyivät ensin nuottiina ja sitten levyllä muun muassa Auringon alla, Suvimarssi ja Pohjolan maa. Sota oli estänyt Suomelta yhdet olympialaiset, mutta vuoden 1958 olympialaiset olivat itsenäisyytensä säilyttäneen maan voiman näyte. Ne innoittivat myös Erve Palmruutin sanoittamaan ja Kalervo Hämäläisen säveltämään olympiamarssin. Kalervo Hämäläinen päätti opintonsa Sibelius Akatemiassa vuonna 1952 ja Helsingin yliopistossa 1954. Päivätyönsä ohessa hän jatkoi opintoja muun muassa Englannissa ja USA:ssa vielä 1960-luvulla. Tätä nykyä Suomi-pojat ja Suomi-tytöt yhdistyksen alaisina toimivat Töölön musiikkikoulu ja Turun musiikkikoulu rehtorinaan filosofian maisteri Kirsi Hämäläinen Salmela, joka on Kalervo Hämäläisen tytär. Mainitun yhdistyksen hallitukseen kuuluu myös Kirsin veli, diplomi-insinööri Kari Hämäläinen. Yhteiskunta on muistanut Kalervo Hämäläistä hänen suomalaisen musiikin hyväksi tekemästään tuloksia tuottaneesta työstä,
myöntämällä hänelle Director Musiques arvonimen vuonna 1965 ja Kamarineuvoksen arvonimen vuonna 1972. Hänelle on annettu muun muassa KKK:n hopeinen ja kultainen ansiomerkki ja Suomen leijonan ritarikunnan ensimmäisen luokan kunniamerkki. Vuonna 1977 perustettiin hänen nimeään kantava säätiö, joka jakaa apurahoja musikaalisesti lahjakkaille nuorille jatko-opintoja varten. Kun varsinainen ansiotyö oli päättynyt, Kalervo Hämäläinen päätti muistaa keskuudessamme vielä olevia aseveljiä. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muistot koskaan saa. Näitten hänen lausumiensa sanojen merkeissä syntyivät ennen pitkää laulut, jotka tunnetaan yhteisellä nimellä Muistojen kunniakierros. Nämä laulut ovat Veteraanin iltahuuto, Kodin vartijat, Tuntematon sotilas, Maa-äidin laulu, Tuolta puolen Lahden, omistettu Viron vapaaehtoisille, ja viimeisenä Vanhan soturin muisto. Levyä myytiin niin paljon, että se tuotti säveltäjälleen platinalevy. Lainaukset Vellamo Paananen, Sävelten mailta, Gumerus kirjapaino Oy Jyväskylä, 1993. Kalervo Hämäläisen musiikillinen elämäntyö yhä jatkuu. Viivymme hetken Kalervo Hämäläisen kodissa. Tässä hänen hammaslääkärivaimonsa Kaisa ja perheen päämies kamarineuvos Kalervo Hämäläinen. Lapsia on 3, Lea, Kari ja Kirsi. Lasten lapsia on 6, Sampo, Sauli. Elias. Mirjami. Anne. Ja Tiina. Perheorkesteri on omasta takaa. Syntymä vaan. Silmissä säikkyjä Suomissa.